Kasny tässä vielä uudestaan hetken päästä, mutta tämän ottelun ensimmäinen tekopaikka siis Sveitsin joukkueelle. Suomi tässä hyökkäämään ole vielä päässyt. Nyt tulee kyllä sitten toinen aivan avopaikka ja siitä Sveitsi myöskin kuittaa 1-0. Thierry Bader maalin tekijänä. Kaksi perättäistä aivan samanlaista virhettä. Jos jäätä oli valmis syyttämään ensimmäisestä, niin myönnetään, että kokeneempi kollega, kokeneempi osku tässä vieressä saattoi ehkä olla omassa analyysissään lähempänä. Onko Suomi ihan valmis tähän peliin? No nimenomaan. Tai sitten tuossa on joku semmoinen Alfred Nobelin henkäys tuossa kohtaa kaukaloa, mikä saa tuota Suomen tekemään huonoja ratkaisuja. Mutta kyllä nämä on semmoisia virheitä, mitä aina sattuu. Mutta nyt on kaksi peräkkäin, niin kyllä lättysyöttö. Tarmo lähti hakemaan lättysyöttöä tuossa tilanteessa, niin se oli kyllä opportunistinen haku. Että se oli hyvä pieni peli tuolla Rissasella. Pelas lähellä, tökkäs mailalla, siitä saadaan... Erholz yksin läpi ja tasoittaa tämän pelin 1-1. Siinä kääntyy nopeasti, kääntyy terävästi kahdella yhtä vastaan. Ja loppujen lopuksi Emil Erholz yksin läpi. Tämä peli on tasan. Siinä oli monta hyvää asiaa, mutta se niin lähtee siitä puolustuspelissä. Rissanen pelaa erittäin hyvin lähellä ja lopuksi saa tökätty sen kiekko. Siihen jää periaatteessa kaksi sveitsiläistä, jonka jälkeen muut suomalaiset pelaa sen nopeasti tonne Erholzille yksin läpi tilanteeseen ja maali. Mutta just kuinka tärkeä on voittaa se kiekko nopeasti, silloin meillä on virtaa voimaa jaloissa, me päästään näihin tilanteisiin. Hieno maali. Arttu Hyryltä hieno alustus ja Erholzilta viileä viimeistely. Laukaus, se jää tulematta ikuisiksi ajoiksi. Vittasmäki viivasta, hyvä levitys, Kemiläinen, hänellä on hyvä laukaus, hyvä syöttö Jääskälle ja Jääskän komea laukaus. Suomi siirtyy 2-1 johtoon. Erinomaisesti Valtteri Kemiläinen viivassa katsoo. Ensin Vittasmäeltä pakki levitys ja Kemiläinen ei lähde hyvästä paikasta huolimatta itse virittämään, vaan löytää Jääskän, jonka laukaus on hieno. Kyllä, ja tämä kenttä, toinen maali tähän otteluun. Jääskä ja kumppanit jatkaa kyllä todella hyviä otteita. Ja joo, tässä näin lämmäri harhautus ja pää ylhäällä ja samalla Jääskä tarjoaa siihen hyvin, että Kemiläiset erinomainen syöttö. Ja laukaus, tämä on todella hyvä. Ei tostakaan mikä tahansa sipas olisi mennyt, että Jääskältä mahtava viimeistely. Hyökkäyskulmaukseen pelaa viivaan, sitten Sundin levitys. Kaski virittää viivasta ja virittää 3-1. Oliver Kaski, Suomen kolmannen maalin tekijänä. Kaskellahan on nimenomaan tuolta viivasta kyllä. On hyvä myöskin tuo lyöntilaukaus, mutta nyt lähtee sitten ranteella tuollainen tarkempi. Tuo oli erittäin hyvä veto Oliverilta. Tota me nähtiin silloin aikanaan, kun hän oikein löi läpi pelikanssissa aikanaan. Kyllä. Niin mä muistan, voitti varmasti pakkeen pistepörssin siinä kautena ja tämän tyylisiä maaleja me nähtiin silloin paljon. Erittäin hyvä veto, nopea release ja sitten, mutta erittäin hyvä maski myös. Sveitsin nopea kääntö jälleen ja nyt on oikealla laidalla aika paljonkin tilaa ja sieltä tulee sitten kavennus. Mark Marchionin laukaus. Marchion on tässä muutaman paikan tuhlannut. Nyt laittaa sitten takakulma. Jotenkin haiskahti paitsiolta se keskikaveri, kun meni tuota. Jotenkin näytti, että venyttikö sen takajalan, että ei ollut paitsio, mutta jotenkin näytti kohta nähdä hidastuksella, että oli jotenkin niin että tuolla se tietenkään siihen maalin paljon varmaan vaikuttanut, mutta katsotaan sitä. Kaksi jälleen kaveria. Nopea kääntö. No, tässä katsellaan keskelle. Jaa! Näitkö? Se on siinä. Kyllä. Siinä. Tuomaristollakin tuossa varmasti tuli vähän kiire. Se oli nimittäin jälleen sveitsiläisille tyypillinen tuollainen tosi nopea kääntö omalta alueelta. Kiekkoa kaivetaan keskialueelle, se sieltä tulee ja näin loppujen lopuksi sitten ajaudutaan tämän näköiseen tilanteeseen. Borgström vääntää siinä alkutilanteessa aika maali. Ansiokkaasti. Kiekko on maalissa. Huhtanen pelaa niin sanotusti todellakin loppuun asti, että siinä hakkaa sen varmaan 3-4 kertaa sen reboundin sieltä loppujen lopuksi. Kyllä. Loppujen lopuksi sisään. Siinä oli maalintekijä, kun ei tullut pelissä taas Sveitsiltä niin kuin erittäin huono puolustaminen ja tavallaan tämmöinen ohotilanne. Että tässä niin kuin Borgströmiltä on hyvä kamppailu, siihen tulee Puistola, mutta tässä näin, nyt sun pitäisi kyllä pakkina, siellä on sveitsiläinen pakki. Neljäs yritys. Niin, sveitsiläinen pakki, siellä Jäger on itse pyllyllään ja
kyllä. Toinen kaveri latoo siinä, niin toinen kattelee tuosta vierestä, että Huuttaselta erinomainen peli.